Smile. Oh. Joo, siinä on se säätävyys, mikä on siellä hammasten rahaa pois. Se pitää niinku ilmoittaa kiinni päällä. Se on kiinni, vaan se on vaan tämä virhe. Joo, kuvaus, ääni, hiljaisuus, kuva! Tuli ainakin ääni. Kovat tössit. Joo. Taas kannattaa ottaa video. Se on innoittava. Joo. Se kielenkäänteeksi Kaija. Kimmo ja Anne tähän vai? Eiku 2. Ekin et saa ottaa 4. Miten riittääks auto? Jokke, tarkistapa renkaat. Onko hyvät vai huonot, edes vai takana vai molemmat? Onko hyvät edessä vai takana vai molemmat hyvät? Tässä on aika hyvä. Lisää autoja. Tuleeko sä mukaan? Mä tuun sun mukaan. Mä voin kuvata sitä. Yksi rata aina käytössä, eli opettaja tuonne ja sitten ne ajaa siellä ja sitten taas ne vaihtaa rataa ja opettaja lähtee. Niin, ettei ne aja miten sattuu. Ei, ettei ne ajele, kato kun täällä on... Niin kuin meille kävi, että yksi toisen autokoulun oppilas oli meidän kakkosessa ja Tomi ja Saku eivät edes huomanneet, että toi ehkä ei kuulu joukkoon. Meilläkin hyvin on sujunut se ilman puhelimin tullut. Samat tehtävät tehnyt ja ilman puhelinta ja kaikki mennyt hienosti. Ja meitä mistuman auto oli vahtanut moneen leikkiin. Mä ajattelin, että toi meidän oppilas ei yhtään ole sen asiaa. Sitten mä pysäytin, niin mä ajattelin, että hetki, että se on meidän oppilas puolelle. Joo. Hyvin se ainakin hienosti. Se on soitavat asiat kyllä. Oli nimeltä mainitsematon kouluoppilas, että ruvettiin selvittää, kun hän oli siellä Ja tämähän on se iso rata nyt, missä saa ajaa tosiaan lujaa. Se radan pituus oli muuten 450 metriä, me mitattiin toi suora. Me vaihdetaan, puolet ryhmät menee siihen toiseen rekkarataan, niin kuin hän kutsui sitä. Puolet ryhmää jää tähän ja sitten vaihdetaan 1:15 ja saatte ajaa niin kummallakin radalla kylläkin. Eli ymmärsittekö kaikki nyt ton puhelimen, miten saa yhteyttä minuun? Mitä täällä tehdään? Ei meillä ole semmoista. Eikö kaikissa autossa ei ole? No niin Jokke, täällä Gillingenbaanalla ollaan. Kerropa mikä tehtävä meillä on edessä. Meillä on nopeus 80 ja tehtävänä on väistää liukkaalla